Formation on! What up? Tänään tehdään tämmönen 11 jalkapallohaasteen fooddrafti. Mä tiedän, näitä on vähän tehty YouTubessa, jotkut isommat kanavat on tehnyt niitä. Mut niitä ei varmaan haittaa, jos joku pien kanava Jyväskylässä tekee tämmösen. Joten mä sitten päätin tehdä tämmösen. Eli jos mä otan 11 haastetta futiskentällä, mitä te olette laittaneet mulle Instagramissa. One hour later. Alun perin mun piti ottaa 11 haastetta, mut sit mä otinkin 7 haastetta, koska tulee kuitenkin niitä huonoja pelaajia, niissä ei oo mitään järkeä ottaa niitä. Ja niillä mä kokoon tän tiimin aloituksen. Ja sitten vaihtopenkin ja reservit mä saan sitten tehdä itse. Mutta tässä olisi meidän formationit, eli muodostelma, millä pelataan. Tässä on aina tää 4-3-3 attack, millä mä voisin ehkä mennä, tai millä mä haluaisin mennä. Ja ei nää muutkaan nappaa, 4-2-3-1 wide, ei nää. Mennään 4-3-3 attackillä, mutta nyt siirrytään kuitenkin kentälle, elikäs jonnekin tonne päin. No niin, elikkä nyt tällä kentäpuolella mä selitän vielä loppuun, elikäs mä otan jokaista haasteesta aina niinku 5 vetoa. Ja niistä 5 vedosta, mitkä onnistuu, niin niitä pelaajia mä saan sitten käyttää. Ja jos mä en onnistu yhdessäkään, niin sitten mun pitää randomisti valita joku pelaaja. Joten aloitetaan teidän ekalla Instagram-haasteella. Okei, elikkä täällä on aika simppeli. Alajärvi pistänyt, että ylämummo challenge. Elikkä pitää saada yläkulmia, joten tehdään se. Takki pois, tullaan kulmia. Okei, 3 vetoa. Mikä ei ole mennyt sinne päinkään? Tää on oikeesti nolo, jos mä en saa ekaa haastettakaan onnistumaan, joten nyt, please, yläpörsä. Elikkäs, me feilattiin tää ylämummo-haaste, ei saatu yhtään ylämummoon. Jotenkäs mun pitää ottaa nää kapteenit nyt silmät kiinni. Ja mä sekoittelen vaan tällä, spämmään tätä ees ja taas. Ja mä en saa nähdä näitä ees, koska mun mielestä se menee silleen, että jos ei saa, niin sitten ei tietenkään saa nähdä. Jotenkäs, otetaan tästä kapteenit. Noni. Oiskohan ne kapteenit jo tullut siihen? Mä luulen, että on. Ja sitten vaan spämmitään tätä. Oikeastaan mä menen väärinpäin. Ja mä en tiedä näettekö te, mutta mä nyt spämmin tätä vaan näin. Mennään vaikka vähän tonne. Sitten vähän tonne. Näin. Yeah. Vähän tonne, sit tonne. Noin. Ja siitä otetaan. Ja boom. Kuka meille tuli? Alexis Sanchez Arsenalista. Toivottavasti siellä ei ollut mitään Toty Messiä, Toty Ronaldo, Neymarit, kaikki tämmöset. Mutta me saatiin Alexis Sanchez ja tää on periaatteessa ihan hyvä. Okei, toi äsken oli vähän nolla, mutta seuraava olisi, että pyöri 10 kertaa ympäri ja vedä ylärimaa. Eli tää ei ole mikään normal crossbar challenge. Tää on pikkasen vaikeampi. Tää on oikeesti ihan sairaan vaikeeta. Koittakaa ite joskus. Mä voin tahata, että toi ei ollut feikki. Tää on siis oikeesti paljon vaikeampaa, miltä tää näyttää, eli 4. Siellä.
yhtään noista ylärimaa. Vika meni. Pinkkipallotuuri. Eli mä saan ottaa vikan pelaaja draftissa. Huhhuh, tää oikeesti pyörittää vieläkin. No niin, eli meidän pyörimis-ylärima-haaste meni silleen, että me saatiin viimeisellä ylärimaan. Ja otetaan strikeri tästä näin. Ja meidän pitää ottaa 5 pelaajaa tosiaankin. Mä huomasin vasta nytte, että mulla ei ollut näytönkuvaa koko aikana päällä. Ei. Mut otin kuitenkin toi kapteeni Alexis Sanchez. Ja sit meillä oli tää ST-menossa, meidän piti ottaa toi vikapelaaja. Ja se oli tää Cavani. Siis ei voi oikeesti aloittaa tekee FIFA-videoa. Sit unohtaa niinku näytöjä on päällä. Silleen jee. Yeah. No mutta otetaan kuitenkin Cavani tästä. Oh. Okei, eli seuraava haaste olisi sitten rautahaaste. Eli maalissa on tolpat, ylärima ja sit noi sivutolpat tai noi sivutakatolpat. Joten johonkin niihin pitää osua. Tää ei oo mitenkään silleen pitäisi olla vaikea, koska tässä ei oo mitään pyörimistä jne. Mutta lähdetään koittaa. Voi Jeesus, mikä tuo oli. Okay. Se oli ehkä näin lähellä oikeesti. Okei, jostain syystä tänään mulla ei futis vaan toimi yhtään. Vika veto johonkin rautaan nyt, please. Mä saan nyt 2 kertaa viimeiseen 2 challengeen vikalla ylärimaa. Elikkä me saa ottaa viimeinen pelaaja. Toivottavasti se on joku hyvä. Eli te saatatte ihmetellä, että kuka toi tyttö on, kuka istuu mun vieressä. Mulla ei ole mitään haju itelläkään. Se vaan tuli sinne ja oli siellä mun koko kuvauksen ajan. En aio sensuroista, mutta joo, hyvää päivää jatkoa ja jatketaan draftia. Okei, eli rautahaasteessa kävi sitten silleen, että me saatiin vikalla ylärimaan, joten se tarkoittaa sitä, että otetaan tästä right wingi ja vika mikä sieltä tulee, niin se me saadaan ottaa. Ja mä oon vieläkin pahoillani siitä, että toi näytönkuvaus kusi ihan täysin. Eli täällä tulee Salah, William, Mkhitaryan, Berardi ja Fekir. Ja me ei jouduta ottaa Fekir. Olisi kyllä ollut kiva ottaa William tai Mkhitaryan. Olisi molemmat ollut valioliiga. Mutta Fekir käy tiimiin tästä. Seuraava olisi pehmopalloilla ylärimaan. Mulla on nyt pehmopallo ja mulla on 4 pehmopalloa. Mä yritän osua niillä ylärimaan. Nää on nyt ollut aika niinku ylärimapainotteisia nää challengeit, mutta toivottavasti se ei haittaa. Okei, tää tulee ole ehkä maailman vaikea haaste, mutta koitetaan nyt vielä. Tää oikeesti on mahdotonta. Mä hetken jo katsoin, että se on ihan selvä ylärima. Ei. Eli tältä kierrokselta ei saa valita pelaajia, ne pitää vetää randomisti. No niin, nyt kun ei ole kapteeni ja camin spotti, niin mä saan periaatteessa katsoa nää, koska jos sieltä tulee jotain huonoja, niin sit mä en ota siihen sitä haastetta. Ja koska me saatiin tässä haasteessa vaan 0 menemään, niin se tarkoittaa sitä, että me joudutaan ottaa vaan joku randomisti. Mutta mä katson ne pelaajat, jos ne on hyviä, niin sit mä käännyn ja otan se, okei? Okay. Ymmärsitte varmaan. No niin, okei, okay. Se on hyvä. Mä tiesin jo, että siinä on musta. Musta on toi tausta. Musta kun on toi tausta, mä en voi nähdä näyttää. Musta kun on toi tausta, niin silloin siellä on jotain hyvää. Elikkäs, otetaan tästä vaan randomisti. Mä taas rupeen pyörittelemään näitä. Ja mulla ei ole mitään hajua, että minkä mä oikein täältä otan. Bum! Ching! Ja kling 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 kling. Noin. Siitä. Ja käy tiimiin. Okei, me saatiin Coutinho ja se on BBL, eli ihan hyvä. Sitten lähdetään tekemään seuraava haastetta. Okei, seuraava haaste on sitten nollakulmasta maaliin, eli 5 kertaa. Toivottavasti joku menee maaliin, mä en oo hyvä näissä. No niin, koitetaan sitten. Eka, mene please sisään. Pinkkipallo, se on onnenpallo. Yes! Okei, tää ei oo ehkä ihan nollakulmasta, tästä huomas, koska
mä pystyin vaan kiertää silleen tälleen, siinä ei tullut kunnan semmoista kurvaa. Mutta eka meni, eli mä saan valita ainakin eka pelaaja. Se oli lähellä taas kerran. Eli yksi kahdesta on mennyt nyt sisään. Toivotaan lisää. Oikeastaan. Eli me saatiin ensimmäisellä ja kolmannella pinkillä pallolla sisään. Anteeksi kaikki naiset ja herrat ja herrasmiehet. Kuvatessani luultavasti joku aivoplakmastani meni väärään kohtaan. Nimittäin oikeasti sain vedollani 1-4 sisään pinkillä pallolla. Pahoitteluni tästä. Luulin, että ne olikin 1 ja 3, kun tulin sisälle kuvaamaan draftin rakentamista. Toivottavasti se ei kuitenkaan haittaa. Ja vielä kerran todella hyvää päivää teille kaikille. Toivottavasti teillä on ollut jo nytten hyvä päivä. No niin, kiitos ja moi moi. Joten mä sanoisin, että otetaan CP nytten, tai otetaan vaikka oikee centerbacki, ja me saadaan ottaa joko eka tai kolmas. Tästä lähtee boom! Ei oo ehkä mitään hyvää. Okei. Joo, mä näen siellä Marquinhos ja Aldevairel. Mä en saa lausua. Jotenkas, mut me ei voida ottaa niitä. Mä sorrun ehkä tähän Wonderjiggiin. On täällä muuta ihan hyvät statsit, ja menkää vielä Antorni tähän, tällä on jo, niin tää on ihan hyvä. Joten Wonderjig käy tiimiin. Elikkä toi seuraava ja haaste, elikkä Knuckleball maali. Mä en oo ihan varma, miten tää vertaillaan, mutta mä nyt koitan kattoo jotenkin, että tuleeko pientäkään knuklea. Se oli ylärima, mutta en mä tiedä sit, oliks toi mikään knukle. Okei, mulla ei oo mitään hajua, mitä tässä äskeisessä tapahtui, mutta jatketaan. Mähän nyt niinku yritän jotain ihan omaa. Tuon vois periaatteessa laskea, koska siinä kuitenkin oli pientä semmoista niinku alaspäin menemistä, anteeksi. Eikä se ollut mikään chippi. Joten mä lasken ton, ja se oli neljäs veto. Elikkäs neljäs pelaaja, mikä tuli fooddraftiin, se me saa haluttaa. Vielä yksi veto. No niin, vika veto pinkillä pallolla. Ei ollut yhtään knukle. Mun mielestä se oli enemmänkin tommonen kierteisesti menevä potku. Mikä se on? Kierrepotku. Elikkä knukleboolissa se kolmas oli silleen ehkä jotenkin onnistunut. Joten mä valitsin sen. Joten otetaan vaikka, mä sanoisin, että maalivahti, se on kuitenkin silleen tärkeä, joten, ja toivotaan, että tänne tulee myöskin joku hyvä. Nyt on kaikkialle tullut niin ihan hyvää, mutta me ollaan saatu kyllä aika huonoja pelaajia niihin, joten maalivahti tästä näin. Kyllä nämä ei ollut mitään niin kuin huonoja, nämä ei ollut niin kuin esim. Non-rare, mutta me joudutaan ottaa kolmas, elikkäs rulli. Täällä on ihan ok statsit. Geronimo rulli, ihan semihyvä. Otetaan se, käy tiimiin, rulli. Okei, Okku08 tuli monta haastetta ja yksi niistä oli, että alakulma haaste. Ja mun mielestä se on aika vaikea silleen saa just sinne alakulmaan, joten mä otin sen tähän haasteeksi. Sovitaan, että sen pallon pitää olla pikkasen ilmassa, kun se menee tonne maaliin, koska muuten se olisi silleen, mä vaan maata pitkin vetäisin sen alapersään ja nope, koitetaan. Mä sanoisin, että mä lasken ton. Siinä oli eka pikkasen liian ylös meni, mut sit se kuitenkin tipahti pikkasen silleen. Kyllä mä lasken. Elikäs neljäs veto ja siitä saa ottaa neljäs pelaaja fooddraftista. Se ei mene sitten sinne päinkään. No niin, meidän alakulmahaaste onnistui jotenkin. Mä saatin sen neljäs veto ehkä niin kuin menemään. Mä laskin sen. Elikäs mä mietin, että otetaan left backi
Ja neljäs, mikä sieltä tulee, niin se saadaan valita. Ja mä toivon, että siinä tulisi niinku valio liikaa, koska se olisi niinku järkevin tähän tällä hetkellä nytten. No niin, siitä niin puum. Okei, ehkä me ei sitten otetakaan tää left backia. Me ei valita sitä haasteen kanssa, vaan me otetaan vaan joku tästä näin. Ottaa vaikka tää Rose silloin. Okei, eli se ei onnistunut, joten otetaan sitten tästä vasen keskuspakki. Ja toivottavasti tähän tulee joku hyvä, niin me voidaan se valita. Okei, no niin, tänne tuli hyvä. Ja neljäs, eli Cahill. Mä saan ottaa Cahill, mä olisin niin halunnut ton David Lewisin synttärikortin. Toi näyttää tosi hyvältä, mutta Cahill käy tiimiin. No niin, eli me ollaan nyt saatu meidän 7 pelaajaa valittua. Oikeastaan me ollaan valittu 8 pelaajaa, mutta toi yksi oli hopee. Ja tältä näyttää tiimi tällä hetkellä, joten otetaan nämä loput ja sitten vielä vaihtopenkki ja reservit. Niin sitten taas oikeastaan done. Okei, eli right back, siitä niin otetaan, mä sanoisin, että otetaan Debushin, mä voin vaihtaa ton left backin ja right backin paikkaa. Joo, mä otan Debushin. Sitten vaihdetaan noitten paikkaa plus 4 kemisteriä. Vasen keskikenttä, ui, Iniesta, Toni Kroos, Turan. Mä otan Iniestan, koska tässä ei ole valioliigan pelaajia. Vika pelaaja avauksesta lähtis tästä ja mitä sieltä tulee? Koke, Jagon, Jokelkäkäkylmää. Okei, mä luulen, että mä otan Kanten tässä oikeastaan. Elikkäs Kante käy tiimiin. Sitten otetaan vaihtopenkki nopeasti ja reservi nopeasti. Okei, tästä lähtee Valdes, Butland. Mä otan Butlandin, koska mä tykkään pelata sillä enemmän. Sitten seuraava vaihtopenkki pelaaja. Sieltä tulee Ramos, Klein. Aurea Rodriguez, Alba, me ei tarvita mitään, joten otetaan tästä vaan Ramos. Mä otan varmaan Bonuccin, anteeksi, koska me ei oikeastaan tarvita mitään muita näistä. Joo, otetaan Fabianho. Ui, sitten tulee joku hyvä. Ketä sieltä tulee? Vidal, Perisic, Payet, Bigley ja Medel. Mä otan Vidalin ihan vaan reitingin takia, koska silleen meillä on muuten asiat oikein hyvin tän tiimin kanssa. Noin. Sitten hyökkäjät. Mä toivoisin, että joku vaikka Giroud tulisi, eli valioliiga on ranskalainen kaveri, tai sitten, en mä tiedä, toivottavasti tulee joku valioliigan hyökkäjä. Tai strikeri oikeastaan mieluiten. Skipataan. Harry Kane tulee, mutta sieltä tulee kyllä Ronaldo, Bale, Mertens, Neymar. Mä kyllä otan Ronaldon, koska Joo, kyllä Ronaldo on vaan Ronaldo. Mä en sorru Keiniin silleen. Juu, Ronaldo käy tiimiin. Nyt meillä on hyvä penkki ainakin näyttää olevan. Sitten otetaan vielä vikat. Di Maria. Se muuten olisi right winginä ihan hyvä. Me ei oikeastaan tarvita näistä mitään, joten mä otan tästä Alvesin ja silloin myös Ankor, niin se on hyvä pakeille. Siitä niin, skip. Ja tulee Trippier, okei. Mä ehkä otan tän Gomezin ihan vaan sen takia, koska me ei tarvita mitään muita näistä. Silloin on Hunteri ja se on korkein rated. Eli ehkä se on silleen looginen. Sitten viimeiset kaksi vielä ja siitä otetaan boom. Penteke, yes, Penteke. Mä luulen, että se auttaa meidän chemistryn nyt ylös. Otetaan Penteke oikeastaan siitä. 3 chem, anteeksi, plus 3 chemistry. Okei, otetaan sitten vielä vikapelaaja ja tästä lähtee boom. Ai. Okei, Quaresmaa. Otetaan vaikka Quaresmaa oikeastaan ihan vaan reitingiltään. Joten joo, sitten olisi tiimi periaatteessa kasassa. Mä teen vielä noin chemistry style glitchit, mutta palataan sitten kun ne on tehty. Boom. Okei, eli tämmönen tiimi tässä sitten tuli. Ja seuraavassa videossa te näette, kun mä pelaan tällä tiimillä. Joten jätetään tää video tähän. Toivottavasti tykkäsit videosta ja moi moi! Ja muuten toivottavasti jätät peukun, koska tää oli aika vaikea tehdä tää video. Mä oon melkein yli 2 tuntia kuvannut tätä, että oikeesti mä toivoin jättäisit peukun. Kiitos!